Hyvää päivää kaikille ja sori nyt kun ei ole vähän aikaa video tullut tossa, mutta koitetaan jatkaa näitä videoiden tekoa, niin oli vähän uupuneisuutta ilmassa, niin Rauman viikonlopusta selvittiin ja oli niin jäätävä olo sen jälkeen pari päivää, ettei oikein pystynytkään tekemään videoita. Ja nyt sitten tosiaan sitten, kun mun piti tehdä se haastekin siellä Rauman huukissa, se siipihaaste, niin nyt jäi sekin tekemättä. Mutta tehdään se joskus tulevaisuudessa ja tämmöstä näin. Niin. Ja tommosia haasteita voisi ehkä tulevaisuudessakin jonkun verran tehdä. Mut nyt tehdään pyttipannu. Spydärin itse tossa. Tossa meillä näkyykin toi paistinpannu tossa edessäni. Lähetään tekemään. Ja mulle voi lähettää muuten sitten jos haluaa lähettää postia tai jotain vastaavaa luettavaksi, niin voi lähettää, niin semmosestakin voidaan erikseen sitten ehkä tehdä videotakin. Jos jotakin kiinnostaa. Mutta ei mitään, nyt mennään spydärin tekoon. Sitten tästä vähän raakaa perunaa viipailoidaan tuohon meidän pannulle. Tästä mä tein itselle silleen, että tulee tuotua pari annosta perunaa ja voidaan pilkkoa noin kotimaiset uunilenkit. Itse asiassa mä haluaisin tän vajan paketin vaan käyttää tähän. Tästä ei tule tosiaan kuin kaksi annosta. Tosta noin. Joo, hino. Meidän raaka-aineet. Yksi olennainen asia tästä on unohtunut, on sipuli. Et sitä ei nyt tule paljon, että tuossa on yksi puolikas. Unohdin ostaa kaupasta, niin pistetään vaan puolikas punasipuli. Joo, jatketaan. No niin. Sitten pistetään voita, ihan kunnon voita. Ei mitään muuta. Mun mielestä siihen ei muuta kuulukaan. Eikä mitään margariinia. Tämähän on vaan mun mielipide. Sitten heitetään nää perunat tunne. Saa jonkun aikaa paistella, että kypsyy sitten. Kiva, jos tykkäätte katsoa näitä mun videoita, että mähän teen laidasta laitaa ja uusille tilaajille tai katsojille, niin käyn metallietsintää ja tenattailemassa ja luonnossa käyn ja tommoista noin mitä mieleen tulee ja sitten ruoan laittoa vähän siinä ohessa ja
levyä neloselle ja en mä viti ihan täydellä teholla koko ajan kumminkaan, niin muuten se pinta kumminkin tulee vaan palaamaan. Joo, sit toista asiaa. Tuli tämmönen tilattu kanssa tosta Russell Hopsin riisikeikin. Päästään sitä huomen testaamaan kanssa ja vähän kuvaillaan miten se toimii. Ja 50 maksoi tämä XL:n kokoinen. Aika iso, tää on isoja annoksia tehty ja hyvä on ollut kyllä ostoksena. Huomme tehdään vähän kanaa ja riisiä tuommoista, niin tehdään siitä oma video. No jonkun aikaa siinä ollut, niin heitetään vähän makkaran joukkoon. Sitten vähän suolaa. Taas pistetään suonet tukkoon. Sitten annetaan vaan siihen, siinä kissuksi tulla. Mulla kolmosella jo levyjä. Kyllä se siitä pikkuhiljaa. Nam nam nam. Ui. Et on hyvä. Tuoksu tulee tuolta. Oho. Kauhee nälkä jo. No niin, ja sit pistetään nää punasipulit. Sitten vähän kajanepippuihin. Sitten vähän poppamiehen rumpia SPG Sankt Pepper karnikki. Siitä saadaan vähän valkosipulia ja pippuja. Purhia tuohon. Silleen vähän vanhovaisesti. Ei mitään hirveetä määrää. Hytsissuu! Meni nenä. Pippu. Joo, tosta noin kun vähän puhuttiin tosta vihreästä, niin pistetään vähän kukkakaali porkkana sekoitusta. Pistetään ihan vähän tuohon. Ei nyt mitään älyttömästi, mutta sille sopiva määrä tuohon joukkoon. Tulee vähän vihreätäkin. Ettei ole pelkästään tommonen määrä tosi hyvin. Sitten jos on joku sopivan kokoinen kansi, niin pistää vähän tuohon päälle. Niin toi ei ihan sovi, mutta ajaa asiansa kyllä. No niin, nyt alkaa olla meidän pydäkin valmiita. Ui ui, mitä tuoksuu. Uhuu. Kyllä on hyvän näköistä. Tuoksuukin todella hyvä. Tossa noin vihreätkin vähän maistuu jo paremmalta kuin on noin hyvät soosit ympärillä. No niin, sitten lautasta kohde. Uhuu. Ihan mahtavan näköistä.
Sitten pistetään vähän tota sweet chili kastiketta tohon joukkoon. Tääkin on todella hyvä, niin tällaista. Noin. Sitten vähän soijakastiketta. Sitten vähän Felixin ketsuppia. Noin. Sitten vähän maistellaan tästä näin. Perunatkin on kypsiä ja oikein maukkaita perunoita. Nam nam. Sitten vähän tota. Makkarakin on oikein hyvä. Vähän vihreätäkin mukaan. Siinä meni se about 45 minuuttia tuossa tekemisessä. Perunat kypsy se 45 minuuttia. Tai mitä? Kiva, kun katsoit tämän videon tänne asti ja olitte mukana ja hyvät päivänjatkot kaikille ja pistäkää ihmeessä testiin. Ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin se on moro.